kestävä kehitys näkyy meidän tässä toiminnassa sillä tavalla, että me pyritään käyttämään tietenkin, käytetään ekologisia materiaaleja, puuta suurimmaksi osaksi. Toki meillä näkyy yrityksen arvoissa, että me tehdään töitä käsityönä ja tehdään pienellä 3 hengen porukalla, niin myöskin se yhteisönä vaikuttaa siihen, että miten asioita tehdään, että pyritään pitämään se työ tässä lähellä ja puitten kuljetusmatkat mahdollisimman järkevinä ja myöskin sit se, miten se tuote on valmistettu, että kun se valmistetaan kerralla kunnolla hyvin, niin se kestää sitä vuosikausia eteenpäin. Siihen tietenkin liittyy siihen kalusten valmistamiseen matkaan monia työvaiheita ja totta kai silloin, niin kun tehdään töitä tämmöisten puuntyöstökoneiden kanssa, niin työturvallisuus on erittäin tärkeässä roolissa ja koneiden pitää olla kunnossa ja ihmisten pitää tietää, että mitä niillä tehdään. Meille myöskin tärkeää, että meillä on työntekijöillä hyvä olla ja se työnteko on turvallista ja pystytään nauttimaan siitä. Toki siihen laadukkaaseen lopputulokseen pääsemiseksi, niin siihen tarvitaan myöskin sitä laadukkaat pintakäsittelyaineet. Ja näissä ollaan niin kuin pyritty koko ajan tekemään enemmän semmoisia ekologisia valintoja, että käytetään enemmän puuöljyä ja puuvahoja ja semmoisia, mitkä on ihmisystävällisempiä käyttää ja ne ei olisi sitten niin vaarallisia myöskään ympäristölle. No materiaalihankintahan on tietenkin puusepäälle hirveän tärkeää ja me halutaan varmistaa aina se, että mistä päin maailmaa se puu on tullut, mutta enenevissä määrin me koko ajan niin kuin haluttaisiin mennä siihen suuntaan ja pyritään menemään siihen suuntaan, että me saataisiin sitä materiaalia sitä läheltä. Me pystyttäisiin niin kuin näkemään se puu jo siinä sahausvaiheessa, että minkälaista materiaalia se tulee ja miten sitä voidaan niin kuin helpommin jatkojalostaa ja miten me saataisiin niin kuin siitä se hyöty korkeamman jalostusasteen niin kuin tavarana eteenpäin, niin kuin esimerkiksi sitä lankusta huonekaluksi. Meilläkin on investoinnit yrityksessä siihen suuntaan, että alettaisiin itse tekemään myöskin sahaustoimintaa. Että katse on niin kuin vahvasti siihen tulevaisuudessa semmoiseen lähellä tuotetun puun jatkojalostamiseen. Totta kai kaikissa valmistamisissa niin se asiakashan on meille tärkein ja me ollaan huomattu ainakin tässä viimeisen noin 10 vuoden aikana, mitä ollaan mitta- ja erikoiskalusteita tehty, että myöskin asiakkailla on hirveän tärkeää se, miten se on valmistettu, että se on valmistettu laadukkaasti ja kestävästi se tuote, mutta myöskin, että siinä ollaan ajateltu sitä tuotteen elinkaarta niin alusta asti. Että se on niin kuin huomannut, että ihmisten semmoinen tietoisuus on kasvanut tässä asiassa, mitä pidemmälle aika on mennyt. No, kestävän kehityksen kannalta, jos ajatellaan yleensäkin, ajatellaan puusepäverstaan toimintaa tai mitä tahansa toimintaa tässä maailmassa, niin pitäisi olla semmoinen yhteinen päämäärä kaikille kansalaisille, että sitä ei voi pelkästään nakata yritysten vastuulle, vaan se pitäisi olla myös ihan siellä kuluttajillekin tietoisuus siitä ja kaikilla ihmisillä tietoisuus siitä, että meidän pitäisi toimia sillä tavalla, että myöskin tulevilla sukupolvilla olisi mahdollisuus näihin samoihin asioihin, mitä meillä on. Ja ei pelkästään näihin, vaan että niillä voisi asiat olla vielä helpommin kuin meillä. Sillä tavalla meidän pitäisi koittaa näitä asioita miettiä ja edistää.